Hallitusneuvottelut lähti käyntiin ja tiettävästi siellä on muutama poliitikkokin niiden lobbareiden seassa tuolla Säätytalolla neuvottelemassa hallitukselle uutta ohjelmaa. Yllättävän moni kokenutkin politiikan toimittaja ja jopa korkealle arvostamani valtiopin emeritusprofessori Heikki Paloheimo ovat ostaneet sen Eero Heinäluoman ja kumppaneiden tulkinnan siitä, että kokoomus olisi vahingossa jäänyt hallitusneuvottelun ulkopuolelle, kun se erehdyksessä meni virittämään omat kynnysehtonsa liian tiukoiksi. No, tämä selitys on täyttä huuhaata ja suoraan sanoen loukkaa meidän poliittista luku- ja laskutaitoa. Joka ei tätä usko, niin katsokoon Ben TV:n huhtikuun 22. päivältä, jossa sanoin täysin yksiselitteisesti kaksi asiaa. Ensinnäkin, että jos kepu haluaa demareiden kanssa hallitukseen, ja jos demarit haluavat kepun kanssa hallitukseen, niin kyllä ne toisensa saman katon alta löytävät. Ja toiseksi sanoin täysin yksiselitteisesti, että kokoomus ei lähde hallitukseen Antti Rinteen hulvattomien vaalilupausten takuumieheksi. Väite siitä, että emme olisi mukaan ymmärtäneet, että kun asetimme tiukkoja reunaehtoja, muun muassa sen, että vasemmistoliittoa emme halua nähdä hallitusneuvotteluissa, ja sen, että hallituksen talouspolitiikan pitää olla realismiin perustuvaa, että me emme olisi mukaan ymmärtäneet, että siinä on riski siitä, että jäämme itse silloin ulkopuolelle. Tämä teoria on siis täysin väärä. Ymmärsimme tasan tarkkaan. Ja miksi me sitten asetimme niin tiukat reunaehdot? No, yksinkertaisesti siitä syystä, että halusimme, että jos syntyy hallitus, jossa me olemme mukana, se on sellainen hallitus, jonka politiikkaa me aidosti uskomme. Uskomme, että se on Suomen ja suomalaisten etujen mukaista, ja uskomme, että se on sellaista politiikkaa, jota voimme puolustaa ja jonka puolesta voimme hyvin puhua esimerkiksi juuri täällä eduskunnassa. Toinen teoria, jota media on nyt sitten esittänyt, on se, että kokoomuksessa joku tällainen salainen talousoikeistosiipi olisi pakottanut Antti Rinteen sellaiseen tilanteeseen, tarkoitan tietysti Petteri Orpon, sellaiseen tilanteeseen, että hänellä ei ollut mahdollisuuksia tehdä kompromisseja. Sanon vaan, että höpön höpön. Petteri Orpo johti jokaista palaveria, jokaista päätöksentekotilannetta, jossa me hallitusehtoja muotoilimme. Petteri Orpon johdolla tehtiin kaikki ratkaisut. Itse olin paikalla jokaisessa hallitusryhmämme kokouksessa, ryhmäkokouksessa ja muissa, enkä missään huomannut, että joku tämmöinen salamyhkäinen talousoikeisto olisi estänyt Petteri Orpoa tekemästä sellaisia kompromisseja, jotka hän ja me olisimme pitäneet järkevinä. Mutta eihän me semmoiseen kompromissiin tietysti voitu lähteä, että luvataan hoitaa kaikki hyvät asiat ja ei ole mitään käsitystä siitä, että millä se kaikki sitten rahoitettaisiin. No, mehän tiedämme. Leikkaamalla lapsilta, eli velkaantumisella ja verojen kiristämisellä. No, syntyykö tuosta sitten hallitus? Uskon, että seuranäyttämöillä on hankittu hyvää näyttelijäkokemusta ja ehkä tällaisen hyvätasoisen kesäteatterin jälkeen, eli tulee tämmöisiä välivaiheita, niin kyllä se siitä syntyy. Ja pitää sanoa, että uskon, että uusi hallitus tekee monelta osaltaan hyvää politiikkaa, tekee perhevapaauudistuksen, satsaa koulutukseen, tutkimukseen, tieteeseen ja niin edelleen. Aiomme näissä asioissa hallitukselle antaa tukemme ja tarvittaessa oppositiosta käsin myös esittää vaihtoehtomme niissä asioissa, joissa hallitus mielestämme tekee väärää politiikkaa. Ongelma on se, että nämä hyvät asiat meinataan rahoittaa velalla ja veroilla, koska tämä hallituskokoonpano ei ole valmis sellaisiin työllisyyttä lisääviin ja parantaviin toimiin, joilla työllisyysaste saataisiin 75% ja jolla nämä hyvät, tärkeät uudistukset voitaisiin rahoittaa. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Mitä? Eikö se ole enää pullia? No, ei ole enää pullia. Nyt ollaan jo kiinni. Voi ei. Meni maanantaihin. Kuule, tiistaina sitten. Tiistaina vasta pullia seuraavan kerran. Voi juku.